Meillä on tässä Helsinki-Tallinna Race-kisan vuoden 2013 kilpailujohtaja Matti Vuolanen paikalla. Matti, millainen kisa meillä on tänä vuonna tulossa? Ihan vähintään yhtä hyvä kuin aina ennenkin. Että meillä on semmoinen melkein 180 venettä ja se on jo aikamoinen määrä, että kyllä siellä säpinää riittää. Onko tänä vuonna kilpailussa jotain uutta? Joo, meillä on 15 veneellä on reaaliaikainen ICE-seuranta, tarkoittaa sitä, että netin kautta kuka tahansa voi seurata, että missä nämä veneet liikkuu sen kilpailuaikana. No, millaisia terveisiä lähettäisit nyt kaikille purjehtijoille ja kilpailun seuraajille? Purjehtijoille tietysti hyvää mieltä ja tsemppiä ja pitäkää turvallisuus myös mielessä. Ja muille siis kilpailun seuraajille, niin käykää ihmeessä kilpailun nettisivulla helsinki-tallinnarace.fi ja katsokaa missä veneet liikkuu. Ja myös Twitteristä ja Facebookista on hyvä sitten seurata vielä kisatunnelmia. Kiitos Matti. Kiitos.